was born 87 years ago. For 65 years, I've ruled as Tamriel's emperor. But for all these years, I've never been the ruler of my own dreams. I have seen the gates of oblivion, beyond which no waking eye may see. Behold, in darkness, a doom sweeps the land. This is the 27th of Last Seed, the year of Akatosh 433. These are the closing days of the Third Era, and the final hours of my life. Minä olen Rasvis. Olisi aika aloittaa uusi videopeli-videosarja. Kyseessä olisi peli nimeltä Elder Scrolls 4 Oblivion. Hetken mielijohteesta sitten ajattelin väkrätä tämmöisen ylieppisen aloitusvideon koko paskalle. Tässä mun kuuluisi selitellä, mitä tuleva tulee tuomaan tullessaan ja mitä menneisyys on jo mukanansa vienyt. Ja vielä ennen kuin tämä alkuvideo kerkeää loppumaan, niin sanon, että jos ette ole vielä tätä peliä itse pelannut, niin menkääpä tekemään se. Siirtymä! Moi! Olisi tarkoitus aloittaa uutta peluuta, siitäkin huolimatta, että on kesken se Call of Cthulhu. Anteeksi ihan jumalattomasti siitä. Minua itteenikin hävettää ja vituttaa, kun se jäi nyt siihen. Tai siis ainakin tuntuu, että se on jäänyt siihen. Mä en yksinkertaisesti saa mitään, mä oon sitä jonkin verran nauhoitellut. Mutta kun mun mielestä on ihan hirveetä paskaa, mitä... Niin kun se, mun innostus vaan lakkas kun seinään sen kanssa. Se aluksi tuntui siltä, että nyt niin kun vittu, nyt lähtee. Tämä tulee tää juttu niin kun ihan itsestään. Ja että tämä menee niin kun heittämällä loppuun asti. Mutta sit se oli... Kiinnostus loppu näin. Ja semmonen ihminen minä oon. Mun kiinnostus alkaa ja loppuu silleen napin painalluksella. 2 sekunnissa. Ja anteeksi siitä. Ehkä et joskus tuun jatkamaan sitä, ehkä en. Mä teen näitä videoita myös silloin, kun musta itsestäni siltä tuntuu. Ja mä jatkan niitä, jos musta itsestäni siltä tuntuu. Mä en näistä saa mitään muuta kuin sen hyvän fiiliksen. En pennin latia rahaa. Joten mä aloitan nyt semmosen pelin, johon mä oon hirveästi tykästynyt. Elikkä tämä Oblivionin pelaamisen. Mä oon tässä... Nytten kuukauden aikana pelannut sitä ihan jumalattomasti niin monta tuntia, etten kehtäisi sanoa, että montako tuntia. Ja mä oon melkein kaiken niin kuin saanut pelattua jokaisesta lisäosasta. Ja justiinsa tuli tuossa parisen tuntia sitten tuli pelattua loppuun, niin Shivering Islesin backvesti. Ja mulla on itselläni pelaamatta vaan sanotaan puolet Dark Brotherhoodista. Ja sitten niin ihan mä sitten en oo kuin vaan alkua pelannut pikkusen siitä hemmeti, mikä se oikein on, se 9 ritaarin paska, mä en tiedä mikä se oikein nimi on, kuitenkin. Mutta nyt olisi tarkoituksena siis pelata sen pelin pääjuoni, nyt ainakin heti silleen niin kuin ensimmäisenä, että mä teen ukkelipukkelin ja sitten pelaan sen pääjuonen läpi sillä. Ja sitten jos tuntuu siltä, niin mä jatkan sitten johonkin muihin tehtäviin. Joko sillä samalla, tai sitten niin teen kokonaan uuden. Koska mitä luultavammin, niin kun ei ole mitään järkeä vetää jollain varjorilla, jolla on sniikki nollassa, niin yrittää vetää jotain hemmetti varkaiden tehtäviä, josta tarvitaan sniikkiä ihan saatana. Sitten että se saattaisi olla aika vitu huvittavaa ja melkeinpä mahdotonta tehdä sitä. Niin ja siinä sivussa, jos tietysti jos tulee joku semmonen mulla joku hassu sivujuoni tai sivu joku tehtävä vastaan, niin mä teen, jos siltä tuntuu ja jos itse muistelisi, että tämä oli hassu tehtävä, tämä me voitaisiin tehdäkin ja näyttää teille.
Ja sitten niin kuin sanoin tuossa heti alussa, niin ihmeessä jo Kalkkutulun kanssa oli se semmoinen, että mä en niin kuin, ehkä edes suositellut ihmisille, että menkää jumalauta pelaamaan tämän saman tien, koska siinä on niitä pelirikkovia bugeja. Niin on tässäkin, mutta ne voi kiertää. ei ole tullut vielä yhtäkään pelin rikkovaa bugia vastaan. Mutta ne on semmosia pieniä bugeja, joita mä kaikkia niitä vittu ihania pikkumussukoita rakastan ihan saatanasti. Silloin tällöin, kun se peli bugaa, niin se vaan saa ihan törkeen naurukohtauksen aikaiseksi, eikä semmoista kohtausta aikaiseksi. Ja sitten oikeastaan sen enempää tästä itse Oblivionista ja tästä. Tehdään tästä nyt sitten saman tien vaikka joku kolmas tilanne. Elämäntilannepäivitys. Voisin näytellä kaiken maailman tavaroita, mitä minä olen tässä saanut kuukausien aikana. Joo, siis niin eräs ihminen, joka tunnetaan ainakin nimellä Suburba Celestia, jolla se mulla on Skypessä, niin näki sen minun toisen elämäntilannepäivitysvideon, jossa mä esittelin mun uutta Pleikkari 2, jossa ei ollut muistikorttia, hän kysyi, että haluaisitko muistikortin, että hän voisi lähettää. No olin silleen, että no joo. Ja sitten se sanoi, että no haluutko peli, niin mä olin silleen, että okei. Ja sitten hän sitten myös toimitti, koska hän oli sanonut, että hän jumalauta lähettää mulle pelin. Niin mä en itse osannut kysyä häneltä jotain tiettyä peliä. Hän sanoi, että hänellä on jokainen peli. Tai sanoi, että hänellä on helvetin iso pleikkari ja pleikkari 2 pelikokoelma, ja sitten niin hän niin kuin ehdotti niistä yhtä, ja sitten mä ajattelin, että no tuohan oli just semmoinen peli, jota mä oon joskus meinannut, että olisi kivaa pelata, ja se peli oli Fahrenheit. Kiitos siitä. Vaikka nyt jotkut alkaa sanoa, että ei se ole mikään peli, se on vaan jotain vitu quick time eventtejä. No ainakin itse on tykännyt siitä. Hän lähetti mulle myös niin kuin joku voi hänen nimimerkistään päätellä Suburban Celestia, että minkälaisia ihmisiä hän on. Niin hän lähetti minulle tuon tämmöisen pienen ponin kanssa siinä. Ja niin kuin jostain helvetin pienestä keskustelusta se jätkä oli kai muistanut niin kuin minun lempiponin. Oh my god, cat is out of the bag! Rasvis on broni. En minä oikeastaan mikään broni ole. Mä oon kai semmonen ihminen, niin kuin jota luulisi, että ei ole ollenkaan olemassa. Eli mä oon niin kuin ponien kasuaalikatsoja. Mä oon kattonut melkein kaikki jaksot, koska mä vaan yksinkertaisesti pidän niistä, mutta mä en jaksa pitää mitään mölyä siitä. Että minä katson poneja, kun se on mulle vaan niin kuin jotenkin sarja muiden joukossa. Ei mitään ihmeellistä eikä mitään sen suurempaakaan. Mutta kuitenkin siinä on pieni fluttersy, joka tuli sinne mukana, mutta se, niin kuin se paketin paras osa ylivoimaisesti. Mä en ole itse vielä kokeillut tätä, tämä ei ainakaan toimi minun pleikkari kakkosessa, pleikkari ykkösestä en vielä tiedä, että toimiiko. Niin paras osa oli ilmeisesti tämä. Näkeekö ihmiset, että mikä tässä on pielessä tässä kannessa? No jos mä nyt tästä ihan pikkusen autan, niin siinä lukee, että Digimon. Ja tämä niin kuin olisi Digimon World, tämä peli. Mutta niin kuin näette, niin siinä on ystävämme Pikachu ja Ratikate ja Wardrottle ja Raichu. Ja eli toisin sanoen, että jostain helvetin syystä, niin jossain missä lienee Indokiinassa tai saatana Turkmenistanissa, jossa tämä peli on niin kuin piratuoitu, niin oli jonkun mielestä niin kuin sama asia Digimon ja Pokemon. No, kuka voi syyttää sama loppu? Mutta siis niin kuin tämä pelkästään tämän kansiartin takia niin oli paras osa siitä paketista niin kuin jumalauta. Mä niin kuin olen vitsailu jo pitkän aikaa sillä, tai ihmiset vitsailu sillä, että Digimon ja Pokemon on sama asia, ja olisi vähän hauska, kun niin tehtäisiin joku tuote, jossa lukee, että Digimon ja siinä on Pokemon-kuvia tai toisinpäin. Ja sitten niin kuin oikeasti on olemassa tuommoinen. Mutta joo. Kiitos hänelle, tai erittäin myöhäiset, tai olen mä kiittänyt häntä kyllä tuossa monta kertaa jo Skypeessä, mutta kuitenkin kiitos näistä.
Ja sitten itse tuli ostettua PlayStation 2, kun on pitkä jo tätä halunnut, mutta itse asiassa GameCubeille. Mutta kun mä löyväs tää vitun GameCube-versiota mistään, niin mä nyt sitten ostin PlayStation 2. En ole päässyt vielä, tai no en ole vielä edes kokeillut. Mutta Killer 7. Tää on ollut niinku mulle jotenkin semmonen peli, kun mä ensimmäistä kertaa näin tän jossain Tiltin arvostelussa, niin mä olin sille, mitä vittua. Siis vanhassa Tiltissä, että mä oon halunnut päästä pelaamaan tota jo siitä lähtien, ja mä oon halunnut sen GameCubeille. Mä en edes muista, että mitenkä nuori mä olin silloin, kun mä näin sen siinä Tiltin arvostelussa, mutta niinku se silloin jo, se oli jotenkin niin häiritsevän ja tota omalaatuisen näköinen peli grafiikoiltaan ja siitä, että niin kun mä en saanut itse mitään selvää, että miten sitä pelattiin. Joku rail shooter se kai on, mutta ei kuitenkaan. Ja sitten itse asiassa, tästä mä en ole varma, että no joo. Sitten jotkut, tämä on T-paita siis, jotkut saattaa tietää, että mihinkä showhun tämä on viittaus. Ootas, kun mä vähän nostan tätä. Ettei se vaan, no niin, sinään lukee, että smoke space weed every day. Onneksi olkoon niille, jotka tunnistaa tuon Continue Show-viittauksen. Mä en oikein niin tota ole ennen ostellut yhtään mitään niin tommosia nettisarjoihin tai mistä, miksikä näitä voisi sanoa. Niin tota, pöydätä. En ole niinku itse oikein jaksanut ostaa mitään tommosia hauskoja internetviittauspaitoja, mutta jotenkin toi oli niinku just sillä hetkellä, kun oli rahaa ja just niinku silleen, että pitäisi ostaa T-paitoja, niin no, halvalla saa, niin miksi mä en ostaisi tuommoista sitten. Ja mun mielestä se oli vaan helvetin hieno designi. Ja varsinkin tuossa vihreässä paidassa se toimii oikein hyvin. Niin kuin näkyy, niin mä itse hirveästi käytän värejä. Varsinkaan talvisin. Koska minä olen näin vitun tylsä ihminen, niin kun yleensä käytän vaan harmaata ja mustaa, niin mulle jopa tommonen metsän vihreä on semmonen, että oh my god. So much colors. Ootas, kun vittu näette tän, saatana. Nimittäin tuli ihan silloin, kun mä aloin tekemään tätä videota, niin kolahti tuosta postiluukosta ja ajattelin, no kyllä se nyt pitää, nämä pitää näyttää ihan niin kuin sataa varmasti. Ai, tää on vielä näin laitettu tähän, kyllä joo, hyvä. Ei paska. Mä nauran itse asiassa tulla toiselle paidalle, vaikka tämäkin on kyllä hauska. Tämä on vielä hyvin taitettu näin. Tämä on siis T-paita, mutta kaikki, jotka käyttää tuota editointiohjelmana jotakin Sony Vegasin versiota, niin ne tajuaa saman tien tämän homman. Koska tämä on niinku, aina kun pitää laittaa jotain tekstitiedostoja, niin siinä on aina ensimmäisenä lukee Sony Vegasessa, että sample text. Mä voin laittaa sen vaikka johonkin tohon noin, sen sample-tekstin noin, ja sit se on vielä tossa paidassa, että te näette niinku tuplana nyt. Eikö se ole aika vitun siistiä? Oli eräs ystäväiseni internetistä, niin tota, meni tekemään tämmösen paidan itsellensä. Ja me ollaan pitsailtu jo pitkään, että jumalauta, kun olisi sample-tekst-paidat kaikilla, niin olisi aika vitun hienoa. Niin sitten joskus oi oikeesti, niin tota, mihinkähän aikaa yöstä. Kello oli varmaan 3 tai 4. Osa oli kännissä. Minä en itse asiassa ollut yllättävää. Mutta niin oli muuten vaan pyörryksissä siinä, niin oli niinku olevinaan hyvä idea tilata sitten tuo paita. Mutta vielä parempi idea, mikä meille tuli, niin te olette varmaan nähnyt minun kanavalla niitä maailman hienoimpia musiikkeja, tai kuullut maailman hienoimpia musiikkeja tämmöiseltä yhtyeeltä kuin Pessimistien Britannica Revasta. Ja se on siis minun ja meidän Skype-kavereiden niin tommoista
perseilyä kaiken maailman musiikkiohjelmia ja Sony Vegasin kanssa, joihin minä yleensä tein jotain sanoja tai jotain, tai sitten niin kuin yleensä laulan tai sano, tai sitten jotain siihen päälle omalla turvallani tuotan. Niin tässä oli sitten meidän paras idea, niin että tehdään sille bändille bändipaita. Tässä. Siinä. Ootas vähän. Siinä on vaan kaksi kuvaa. Tota, jostain helvetti, niin tota, niistä ns. Meidän levyn kansista. Tuommoinen kuva kaksi kertaa alekkain. Ja sitten täällä takana lukee, että pessimisti Britannica Revasta World Tour. Ja sitten siellä lukee, että ensimmäistä Kuopio, kolmas ensimmäistä, se toinen, 32.9. vuoden aika, 33.9. Tero. En mä tiedä. Älkää ihmiset niinku... Älkää... niinku... Vaan ei! Ei! Niin. Pitäis sitä Oblivionia tulla. Mä aloitan sen jollakin voisella hahmolla. Katson minkä itse parhaaksi näen, että minkälaisella hahmolla minä sen aloitan. Ja sitten niin... Tässä sitten tulee luultavasti jonkin sortin tauko. Tässä Oblivionissa, koska... Mulle on tulossa vieras tänne taas niin tota, vähäksi aikaa, pariksi viikkoa. Että älkää alkako siinä huutelemaan ainakaan, että hei nyt sitä Oblivionia. Ja, hei Rasvis, tee lisää asiaa X. En ole saanut sitä aikaan Y. Mutta kiitos ja anteeksi. Eiköhän me tästä vielä selvitä tai... Se on vain sitä, ja kun se menee tuolla, niin se silleen niin kuin vilahtaa sieltä.